Anna minun tuoda kaikki rakkaudessa, ketään osoittelematta. Pyydän sitä poikasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Tuijottelin tätä Roopen jo kuukausia sitten tekemää taulua. Se on kyllä signeerattu just ylösalasiin, mutta tänä iltana se on nyt noin päin. Se on niin kuin kankaalle laitettu tämä minun puhe. Päivän aihe on siis Markus 12 ja 24. Jeesus sanoi heille, ettekö te siitä syystä eksy, kun ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Tänä aikana puhutaan paljon eksytyksistä ja eksyttäjistä ja opetetaan siitä ja tästä ja tuosta, miten se ja tämä ja tuo on väärin. Ja tuo eksyttää ja on eksyttäjä ja niin edelleen. Ja jos pankin tiskillä olevalle asiakaspalvelussa olevalle ihmiselle opetetaan 100 kappaletta 50 euron setelin väärennöksiä, niin tunnistaako hän sen oikein, kun saa sen eteensä? Ei. Tai jos me kuljetaan kapeita polkua ja me katsellaan koko ajan, tuolla on suo, tuolla on kivikko, tuolla on risukko, eikä me pidetä katsetta tiessä, vaan kaikessa siinä, mikä on siellä ojan toisella puolella, pysytäänkö me kovin kauasella polulla? Onko siis hyötyä siitä, että me tiedetään, mitä ei pidä tehdä tai mitä ei pidä uskoa? Minun mielestä ei. Minä en käyttäisi ketään vastaan henkilökohtaisesti. Minä tiedän, että meillä, jotka on Jumalan armosta jouduttu opettamaan sanaa, ihmisille on hyvin monenlaisia tehtäviä ja monenlaisia alueita. Mutta minä tuon omalta alueeltani sen, minkä koen hyvin tärkeäksi asiaksi, ja on sitä lähestynyt tässäkin talossa eri puolilta useampaa kertaa. Jos siis aiotaan pysyä tiellä, pitäisi pitää katse siinä tiessä ja siinä päämäärässä, mitä kohti se vie. Mitä enemmän katselee taaksepäin ja samalla kävelee eteenpäin, niin sen kovempi riski on mennä tupsahtaa varmaan ihan niin kuin peräti turvalle asti. Ainakin kompuroida pahasti. Minä en ole itse löytänyt Raamatusta yhtään kohtaa, missä kehotetaan opettamaan eksytyksistä. Minä en ole vielä löytänyt, jos joku on löytänyt, niin kiireesti sitten tilaisuuden jälkeen minulle kertomaan. Ja siellä kyllä puhutaan eksyttäjistä ja vääristä asioista. Seurakunnille kirjoitetaan niistä, mutta se, että niistä kehotettaisiin opettamaan, sitä minä olen löytänyt ja siksi minä en sitä tee itse. Mutta kyllä minä lopuksi kerron teille yhden väkevän eksytyksen, mitä pitää varoa sitten lopuksi. Me eletään lopun aikoja. Me eletään sellaisessa maailman ajassa, missä tieto kulkee nopeammin kuin laki sallii. Ja nyt jos koskaan olisi hyvä niellä ja sisäistää ja sulattaa itsensä tuo Jeesuksen ohje. Se on Markuksen kohta ja Matteuksen evankeliumissa se on sellaisessa muodossa, että te olette eksyksissä, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Se on kaksi hyvin yksinkertaista asiaa, kirjoitukset ja Jumalan voima. Tämähän tuntuu helpolta, mutta ihmetellään hetki näitä molempia yhdessä. Sana, eli kirjoitukset. 1. Pietari 1.23. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä, Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Roomalais 10.17. Usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Johannes 5.24. Totisesti minä sanon teille, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt, sillä on iankaikkinen elämä.
1. Pietari 2, 1-3. Pankaa siis pois kaikki pahuus ja kaikki vilpi ja ulkokultaisuus ja kateus ja kaikki panettelu. Ja halatkaa niin kuin vastasyntyneet lapset sanan väärentämätöntä maitoa, että te sen kautta kasvaisitte pelastukseen, jos olette maistaneet, että Herra on hyvä. Joka paikkaa tungetaan tuota sanan tuntemista ja siihen niin kuin kaikki perustuu. Jeesus ja sana. No Jeesus oli jo 12-vuotiaana temppelissä rabbien, opettajien ja kirjaoppineiden kanssa keskustelemassa kirjoituksista. Ja sanoi vanhemmille, että minun pitää olla siellä isäni huoneessa. Matteus 4. luku. Ennen kuin Jeesus aloitti aktiivitoimintaansa, hänet vietiin erämaahan. Henki johti hänet erämaahan. Paastoamaan. Jeesus oli ihmisen ruumiissa, ihmisen sielun maailmassa kaikkine haluineen, kiusauksineen, toiveineen. Ja 40 päivää mennä hurahti. Ja sitten sanotaan, että viimein hänen tuli nälkä. Milloin tuli jo 4 tunnissa. Saatana tuli kotkotuksineen siihen ja iski siihen nälkää. Otas nuo kivet ja tee niistä sämpylöitä. Se olisi ollut Jumalalle, eli Jeesukselle mahdollista. Mutta Jeesus sanoo siellä Matteus 4 ja 4, mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ei siis mennyt saatanan juttu läpi. Yritetään toista. Yritetään houkutella Jeesus uhmaamaan tämän inhimillisen kehon fyysisiä rajoitteita ja tekemään ihmejä, loikkaamaan temppeliharjalta maahan. Mutta Jeesus sanoi hänelle 7. taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. No perkele keksi 3. jutun, koska tietyllä tavalla maailma on annettu hänen valtaansa, rajoitettuun valtaan, ja sen vallan hän tarjosi Jeesukselle, tällaisen maailman inhimillisen hallintavallan. 9. jae, tämän kaiken minä annan sinulle, jos lankeat maahan ja kumarrat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois, saatana, sillä kirjoitettu on, Herraa, sinun Jumalaasi, pitää sinun kumartaman ja häntä ainoata palveleman. Silloin perkele jätti hänet ja katso, enkeleitä tuli hänen tykönsä ja he tekivät hänelle palvelusta. Jeesus ei huutanut saatanalle, eikä toivottanut terveen menneeksi helvettiin, vaan vetosi sanaan. Vastusti saatanaa sanalla. Tässä on malli, miten voidaan vastustaa kiusauksia, kaikkea pahaa, kaikkea vääryyttä, kaikkea väärää sanalla eli kirjoituksilla. Jos Jeesus käytti tätä, se kelvannee meillekin. Ja kun evankeliumita luetaan, niin Jeesus vetosi kirjoituksia hyvin monta kertaa ja monessa paikassa. Eli kirjoitukset oli laki, profeetat ja muut pyhät kirjoitukset, eli periaatteessa meidän vanha testamentti. Ei ihan sellaisenaan vissiin siihen aikaan, mutta lähes. Jos Jeesus tarvitsi näin paljon kirjoituksia ja vetosi näin paljon niihin, niin voisi olettaa, että mekin tarvitaan niitä. No, jos me niitä tarvitaan, niin miten me voidaan niitä käyttää? Meidän tulisi tuntea kirjoitukset. Kun Jeesus palasi kirkkauteensa, isän tykö, jätti opetuslapsille tehtäväksi kertoa hänestä, todistaa hänen kuolemastaan ja ylösnousemuksestaan, johdattaa ihmisiä Jumalan valtakuntaa, parantaa sairaat. Voisi ajatella, että ne hirveästi selitti ihmisille, mitä kaikkea ne oli 3,5 vuotta nähneet.
ihmeitä, merkkejä, kuolleiden heräämisiä, riivaat meni sikoihin ja siat hukuttautu. Oli huikeita tarinoita paljon. Mutta aika vähän niistä Jeesuksen teoista löytyy Jeesuksen taivaasastumisen jälkeen tekstiä. Sen sijaan esimerkiksi apostolit vetos jatkuvasti kirjoituksiin, vanhan testamentin kirjoituksiin, vanhan liiton pyhiin kirjoituksiin. Stefanus oli neuvosto edessä. Se puhehan oli kokonaan vanhan testamentin kirjoitusten selittämistä. Filippus keskusteli etioppalaisen hoviherran kanssa. Selitti Jesaja 5:3 tarkasti, mitä se tarkoittaa tänä päivänä profeetallisena tekstinä. Siellä kerrotaan Jeesuksesta, siellä kerrotaan Herran kärsivästä palvelijasta, joka ottaa pois maailman synnin. Pietari oli siellä Korneliuksen kotona pakanoille kertomassa ja sanomassa, että hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo hänen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Jeesuksen olemassaolon tarkoitus ja sen tarkoituksen toteutuminen, kaikki vedettiin kirjoituksiin. Paavali vetoo koko ajan kirjoituksiin. Esimerkiksi roomalaiskirjeen Paavali aloittaa sekä lopettaa sanomalla, että hän julistaa sitä evankeliumia, josta kaikki profeetat on kertoneet. No, siis Jeesus tarvitsi kirjoituksia, apostolit tarvitsi kirjoituksia, alkuseurakunta tarvitsi kirjoituksia. Oltaisiko me poikkeus, että me ei tarvittaisi? Epäilen. Me tarvitaan Raamattua kokonaisuutta. Meillä on myös Uusi testamentti. Meillä on myös opetus siitä, miten Uudessa liitossa eletään eri tavalla kuin Vanhassa. Koska moni asia on muuttunut siinä välissä. Johannes sanoo 1. luku 14 jae. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Eli Jeesus tuli lihaksi. Hän oli fyysiseksi olennoksi tullut Jumalan sana. Ja mitä hänestä sanotaan tässä jatkossa? Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Sana, eli Jeesus, on täynnä armoa ja totuutta. Täynnä. Me tarvitaan tosissaan armoa joka päivä, me kaikki, minusta alkaen. Ja me tarvitaan totuutta kaiken aikaa tässä hullunmyllyn maailmassa. Puhun myös hengellisestä maailmasta. Pyörimyrsky siellä ja pyörimyrsky täällä. Mistä se armon oikea perusta löytyy? Mistä se totuuden ydin löytyy? Tutkimalla eksityksiä? Ei. Jumalan sanasta. Sieltä se löytyy. No et se sieltä löytyisi, meidän tulisi tuntea sana. Että me voitaisiin tuntea sana, meidän pitäisi syödä eli lukea sitä. Jeesus on iankaikkinen elämä meille, siis sana on iankaikkinen elämä meille. Jeesus ja sana on yhtä. Me tarvitaan sitä elämää, mikä tulee meidän ulkopuolelta, joka on iankaikkista, jotain korkeampaa kuin tämä inhimillinen elämä. Me tarvitaan jokainen sitä joka päivä. Ja että me pysyttäisiin tässä Jumalan yliluonnollisessa elämässä kiinni, me tarvitaan sanan totuus. Ja että me pysyttäisiin oikealla tiellä, sillä tiellä, joka johtaa taivaaseen, joo, mutta myös sillä tiellä, joka on suunniteltu jokaista Jeesuksen seuraajaa varten. Että me täytettäisiin se tehtävä, minkä Jumala meille suunnitelmu. Me ei tarvitse siinäkin tukeutua sanaa. Me voitaisiin tukeutua sanaa vain silleen, että me tunnettaisiin sitä vähän enemmän ja me tunnetaan sanaa, kun me luetaan sitä. Se pitää meidät linjassa Jumalan kanssa. Ei se, että me katsotaan sinne ojan toiselle puolelle tuota väärää ja tuota eksytystä. Me katsoo Jeesuksessa,
Meidän mielessä on pyhät kirjoitukset ja meidän päämäärä on kirkkaana meidän edessä. Se näky, joka meille kullekin on annettu. Se perusnäky on se iankaikkiseen kirkkauteen pääsy. Iankaikkista elämäähän me eletään nyt jo. Jokaisen iankaikkinen elämä minun mielestä on alkanut siitä, kun siittiösolu hedelmöitti munasolun. Siitä on alkanut sen yksilön elämä ja se ei pääty koskaan. Se on niin iankaikkista elämää tai iankaikkista kuolemaa. Sitten 1. Johanneksen kirje 2. luku 4. ja 5. jae sanoo, joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyjensä, se on valhettelija, ja totuus ei ole hänessä. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Hups. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka pitää Jumalan ohjeet, neuvot, käskyt. Hänessä Jumalan rakkaus on tullut täydelliseksi. Tämä ei ole semmoinen, että on niitä asioita, joita me joskus nuorena ajattelemme, että ne on sellaisia kattoa korkeammalla olevia tavoitteita, ihanteita, joita kohti pyritään, mutta jotka koskaan ei täyty. Mutta ei tässä sanota, että se olisi joku tavoite. On mahdollista pitää Jumalan sana, ja joka pitää hänen sanansa, hänessä on rakkaus tullut täydelliseksi. Me ollaan täällä kasvamassa Kristuksen kaltaisuuteen, eli täydelliseen rakkauteen. Ihan kaikissa detaljeissa meistä ei ehkä tule ihan täydellisiä, mutta rakkaudessa tämän sananpaikan mukaan meistä voi tulla. Ja se edellytys oli, että joka pitää hänen sanansa. No miten sen sanan voi pitää? Se tulisi tuntea. Ja että sen tuntisi, sitä tulisi lukea. Kaikenlaista väärää on ollut. Oli silloin, kun Uusi testamentti kirjoitettiin. On tällä hetkellä ja tulee olemaan niin kauan, kun tämä maapallo pyörii. Ennen kuin tämä sitten aikanaan tulelle talletettuna hävitetään. Luodaan uusi taivas ja uusi maa. On paljon pahaa. Inhimillistä pahaa. Ja itsensä pahan isän perkeleen työntämää pahaa. Mutta Johannes neuvoo meitä, 1. kirje, 2. luku ja 14. jae. Minä olen kirjoittanut teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, sillä te olette väkevät, ja Jumalan sana pysyy teissä, ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Milläs Jeesus vastustikaan sitä pahaa? Sanalla, kirjoituksilla. Millä me voitetaan paha? Vetoamalla sanaa. Kokeilkaa joskus, kun tuntuu, että sielunvihollinen puristaa ja ahistaa ja hyökkää. Lukekaa sillä päin naamaa Raamattua. Se inho kuunnella sitä. Se lähtee mieluummin johonkin muualle. Kun me tunnetaan sana, syötyämme sitä tarpeeksi, luettuamme sitä, se on meidän voimaa ihan kaikkea ei-jumalallista vastaan. Olkoon kyse mistä tahansa, mikä on Jumalasta kotosi. Se on voima sitä vastaan. Me voitetaan paha sillä, että sana on meissä. Hebrealaiskirje 4.12 sanoo, sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Jos katsotaan alkukielestä, niin siellä sanotaan mieluummin näin, ja on kykenevä arvostelemaan mietelmät ja mietteet sydämen. Siis sana arvostelee meidän mietteet ja ajatukset meidän sydämessä. Omatunto ei ohjaa meitä, eikä sen pitäisikään ohjata. Raamattu sanoo sen 100 kertaa, että omatunto on todistaja. Meidän omatuntomme todistaa. Jumala on tuomari, perkele on syyttäjä, me ollaan siinä keskellä ja omatunto on todistaja.
Joskus todistaja puhuu totta, joskus ei. Juomatunto on hyvin unelias, se makaa mielellään hiljaa, eikä ääntä päästä silloin, kun sen pitäisi. Joskus, joillakin, se on niin yliherkästi hereillä, että se hyppää suunapäänä, vaikka olisi ihan täyttä aihettakaan. Se menee jopa yli sanan herkkyydessään. Mutta kun meidän sydän on linjassa Raamatun sanan kanssa, kun meidän sielun maailma, kun meidän ajatusmaailma on linjassa sanan kanssa, niin omatuntokin pysyy omalla paikallaan todistajana ja todistaa, että me on toimittu oikein tai väärin. Senkin tarvii kuulla vähän sanaa joskus. Miten sitä kuulee, kun me luetaan sitä? Sana oli tärkeää jo vanhassa liitossa, siellä muinainen profetta Hesekiel luvussa 3, jakeesta 2 eteenpäin. Kirjoittaa näin, niin minä avasin suuni ja hän antoi tämän kirjakäärön minun syödäkseni ja hän sanoi minulle, ihmislapsi, ravitse vatsasi ja täytä sisälmyksesi tällä kirjakääröllä, jonka minä sinulle annan. Niin minä söin ja se oli minun suussani makea kuin hunaja. Vilkas mielikuvitus näki, kun sana täyttää sisälmykset. Johannes ilmestyskirjassa kirjoittaa samasta asiasta pikku lisäyksellä, 10. luku, 9. jae. Niin minä otin kirjasen enkelin kädestä ja söin sen. Se oli minun suussani makea kuin hunaja, mutta sen syötyäni minun vatsaani karvasteli. Onko kenellekään käynyt näin? Minulle käy vain vähän väliä. Minä luen sanaa. Tällainen olo. Ei tunnu hyvältä. Miksi? Koska se haastaa minun muuttumaan. Eli tekemään parannusta. Parannuksen teko ei liity yksinomaan syntiin. Parannuksen teko ei ole katumista ja itkemistä ja kurjuutensa huutamista. Parannuksen teko on uudelleen ajattelemista, täyskäännöksen tekemistä, suunnan muuttamista. Ja se koskee muutakin kuin syntiä. Jos missä tahansa asiassa me pitäisi ajatella uudestaan ja kääntää suuntaa, niin ei se aina ole niin kivaa. Kyllä se karvastelee päässä ja mahassa ja joka paikassa. Joskus. Kun me syödään sanaa, se tarkoittaa, että me sitä luetaan. Kun se sulautuu meihin, se tarkoittaa, että me mietitään sitä, me ajatellaan sitä ja me aletaan tutkia sitä lisää. Missä muualla Raamatussa tästä kohdasta sanotaan jotain, mitä toinen käännös sanoo siitä ja niin edelleen. Ja mitä tahansa me mietitään, onko tämä nyt oikein tai väärin, Jumalasta vai perkeleestä. Mitään muuta perustetta, millä sitä voi arvioida, ei ole kuin sana ja sanaohjeet. Tätäkin puhetta saa arvioida, ja minun mielestä jokaisen pitääkin Raamattu kourassa. Meneekö tämä silleen, niin kuin Raamattu sanoo? Toivottavasti pääasiassa menee. Ainakin ne Raamattukohdat, mitä minä luen, menee ihan justiinsa oikein. Sitten kun minä sitä tässä kommentoin, niin se on sitten jo vähän eri juttu. Ainahan tässä ihmistä on, kun se ihmisen kautta tulee. Kaikkea peilataan sanan kautta. Ja tietyn ihmisryhmän, jota sanotaan profeetallisiksi, kohdalla se on joskus vähän vaikea ottaa vastaan, että ne arvioidaan Raamattuun perustuen ja yksikään profetia ei mene Raamatun sanan yli. Eli kumoa sitä. Ei siellä puhuta taivaasta satavista kultahipuista. Niitä on muuten fyysisesti nähty. Joskus. Mutta se, että siellä puhutaan ihmeistä ja merkeistä, jotka on meidän uskonvahvistuksessa. Mitä ne on ne merkit? Koska minä näen 3 asiaa. On sairaiden paraneminen, on ihmeet ja merkit. Ja kaikko eri asioita. Merkit on jotain yliluonnollisen käsittämätöntä. Tämä on minun kokemukseen perustuva, siis empiirinen ajatus. Ja ensimmäisessä korintalaiskirjeessä sanotaan tästä, miten kaikki pitää perustua sanaa.
1. Korintalaiskirje 4. luku ja 6. jae. Tämän olen, veljet, sovittanut itseeni ja Apollokseen teidän takianne, että oppisitte meistä, ei yli sen, mikä on kirjoitettu, ettekä mahtaillen asettuisi kuka kenenkin puolelle toista vastaan. Niinpä. Ei yli sen, mikä kirjoitettu on. Me julistetaan sanaa, jokainen Jeesus-seuraaja usein ihan huomaamatta. Ei sitä julisteta ainoastaan täältä. Me keskustellaan jossain uskovan tai uskottoman kanssa. Sana on meissä, kun me on sitä syöty, ja se tulee ulos, tajuttiimme sitä tai ei. Se on meidän käytöksessä, se on meidän moraalissa, se on meidän tavoissa. Se on kaikessa meissä, kun se on täyttänyt meitä, sulautunut meihin. Me ollaan aina Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen todistajia, ja ne asiat, jos mitkä perustuu sanaan. Sanaa voi siis hyvin monella tavalla julistaa ulos, kun sen tuntee, ja sen tuntee, kun on sitä lukenut. Kaikki on kyllä koeteltava, siihen kehottaa Raamattu, mutta siellä ei ole sellaista kehotusta, että musta tuntuu, että tämä oli nyt, tai mä koen hengessäni, minä korjaan, että sinä koet sen sielussasi, minä koen siis sielussani, että olisikohan tämä nyt raamatullista, en ole koskaan tällaisesta kuullut. Ei siellä tällaisia ohjeita anneta. Siellä on hyvä esimerkki, miten jotakin uutta arvioidaan. Juutalaisethan oli hanakoita tuntemaan kirjoituksia, hanakoita myös väittelemään kirjoituksista. Ja apostolien tekojen 17. luvussa, jakeesta 10 alkaen, kerrotaan näin. Ja kun he olivat saapuneet sinne, menivät he juutalaisten synagogaan. Nämä olivat jalompia kuin Tessalonikan juutalaiset. He ottivat sanan vastaan hyvin halukkaasti ja tutkivat joka päivä kirjoituksia, oliko asia niin. Ja monet heistä uskoivat, niin myös useat ylhäiset kreikkalaiset miehet ja naiset. Asia on helpompi uskoa, kun tutkii kirjoituksista, onko se niin. Tai sitten sitä ei tarvitse uskoa, jos se ei ole niin kuin kirjoitukset sanoo. Juutalaisille oli itsestään selvää, että jos tämä uusi asia on heidän Herrasta Sebautistaan, niin se löytyy kirjoituksista. Ne tiesi sen, että ohi sen ei ole mitään jumalallista. Me voidaan tutkia kirjoituksista, eikä tarvitse olla kouluja käynyt, titteleitä saanut ja teologian tohtorin hattu päässä. Jos me on syöty tarpeeksi sanaa, jos me on luettu sitä ja me tunnetaan se, niin me muistetaan sitä paljon myös ulkoa. Siinä on omat vaaransa. Minä olen siitäkin opettanut, muistaakseni ihan eka kerran, kun Raamattu tunteja niin sanotussa Raamattokoulussa pidin, miten se ulkomuistista siteeraaminen on heikolla pohjalla useasti. Mutta meillä on hakukoneet. Se ulkomuistipaikkakin, sen voi tarkistaa ihan oikeasti. Sen löytää nykyään helposti. No sitten, apostoli Paavali, hänellä oli ainakin 3 apostolioppilasta, oli Timoteus, Tiitus ja Silvanus. Ja Timoteukselle hän kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessä 4. luvussa jakeesta 11. Siellä on pitkät litaniat ohjeet, miten Timoteuksen seurakunnan edes piti käyttäytyä ja mitä hänen piti tehdä. Ja sitten Paavali toteaa, tätä käske ja opeta. Älköön kukaan nuoruttasi katsoko yleen, ole sinä uskovaisten esikuva puheessa, vaelluksessa, rakkaudessa, uskossa, puhtaudessa. 13. ja lue, kehoita ja opeta ahkerasti, kunnes minä tulen. Raamattu kansalle kääntää tämän tarkemmin oikein, tämän 13. jakeessa tässä sanoo vaan lue, kehoita, niin pidä huolta lukemisesta, kehoita ja opeta. Pidä huolta lukemisesta. No mitä se Timoteus niille luki? Luki varmaan Paavalin kirjeet kyllä, mutta silloin ne seurakunta ei ymmärtänyt, että tämä on Uusi testamentti. Ne oli vaan Paavalin kirjeitä, joita kyllä kuunneltiin, joita noudatettiin. Mutta kun puhutaan kirjoitusten lukemisesta, puhuttiin Vanhan testamentin lukemisesta. Eli Uusi liitto,
pohjaa niin vahvasti vanhaa, että vanha liiton kirjoitukset todistaa uuden liiton asiat oikeiksi. Ja Paavali nosti tuossa ensimmäiseksi lue. Hän piti hyvin tärkeänä sen lukemisen. Kaikkihan ei osannut itse lukea. Ja hyvin harvalla oli mitään kirjoituksia. Pergamenttikääröt oli ylenmäärin kalliita. Jeesus siis tarvitsi sanaa. Apostolit tarvitsi sanaa. Alkuseurakunta tarvitti sanaa ja me tarvitaan sanaa. Me opitaan sanaa, kun me syödään sitä, eli luetaan sitä päivittäin. Eihän kukaan syökkää vain kerran viikossa. Jokainen syö joka päivä. Ja silleen sanan syöminen poikkeaa, että siitä ei tarvitse pitää paastoa. Muuten paasto kyllä tekisi hyvää, mutta meillä on hyvä tekosyy tämä ykköstyypin diabetes. Kun me luetaan sanaa, me luetaan sitä ajatuksen kanssa. Mä en sanonut, että Raamattu ei koskaan pidä lukea kuin akuankkaa. Se on aivan eri kirja, se on aivan eri lähde. Se lähde on Jumala itse. Jumala ilmoittaa itsensä sanassaan. Sitä pitää lukea ajatuksen kanssa. Ja kun me käytetään sitä niin kuin roomalaiskirjan ohje sanoo 10. luku 8, sana on sinua lähellä, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Ne voi sanoa siinä vaiheessa, että me ei eksytä, koska me tunnetaan sana. Ai niin, se oli se toinen osa. Eksytte, olette eksyksissä, koska ette tunnu kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Rupesin sitten tutkimaan, mikä se Jumalan voima on. Matteus 26 ja 64, hirveästi muuten jakeita yhdessä luvussa, yli 70. Jeesus vastasi, sinäpä sen sanoit, mutta minä sanon teille, tästä edes te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Jos Jeesus meni istumaan isän oikealla puolella, hän istui voiman oikealla puolella, niin siis isä on sama kuin voima. Ei ainoastaan isällä ole voima, vaan isä, Jumala, on voima. Markus 9 ja 1. Jeesus sanoi, totisesti minä sanon teille, että tässä seisovien joukossa on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin näkevät, että Jumalan valtakunta on tullut voimassaan. Koska Jumalan kuningaskunta on sama kuin Jumala itse, niin totta kai se valtakuntakin tulee voimassaan, koska Jumala itse on voima. Se valtakunta ilmenee hänessä, ei ainoastaan hänen kauttaan. Kun Jeesus toimi, Luukas 4, 36. Kaikki joutuivat hämmästyksen valtaan ja puhuvat keskenään, mitä tämä puhe oikein on? Hän käskee vallalla ja voimalla saastaisia henkiä, ne lähtevät ulos. Minä en oikein usko, että se voima tarkoitti hirveätä huutamista. Valta ja voima tarkoitti sitä jumalallista auktoriteettia, mikä Jeesuksella oli. Ei Jumala ole kuuro, ei henkivallatkaan ole kuuroja. Eikä ne ympärillä olevat ihmiset ole kuuroja. Jos oli, niin Jeesus paransi ne. Seuraavassa luvussa Luukas 5, 17. Eräänä päivänä, kun Jeesus taas oli opettamassa, paikalla istui fariseuksia ja lainopettajia, juteltut kaikista Galilean, Juudean kylistä sekä Jerusalemista katsomaan, mitä se äijä touhua. Herran voima vaikutti niin, että hän paransi sairaita. Jumalan voima vaikutti niin, että Jeesus paransi sairaita. Jeesus oli voima sitä varten, että Jumalan teot tulisi inhimillisessä maailmassa ilmi ja todeksi. Niitä Jumalan tekoja Jeesus toi esiin, jotka toi esiin isän valtasuuruutta. Ja vaikka Jeesus oli ihmisen keho ja sielunmaailmaa alistunut, niin hän kuitenkin oli Jumalan poika. Totta kai hänellä oli siis Jumalan voima, okei. Mutta onko tätä sitten kenellekään muulla? Luukas 9:1. Jeesus kutsui koolle ne 12 ja antoi heille voiman ja vallan karkottaa kaikki riivaat ja parantaa tauteja. Hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita.
No niin, ne oli ne 12, jotka Jeesus oli valinnut. Totta kai Jeesus niille antoi sen voiman ja vallan. Totta kai. Mutta entäs, kun Jeesus oli mennyt taivaaseen, takaisin Isän kirkkauteen? Se oli 120 koolla, kun Pyhä Henki laskettiin. Heidän ylleen, tai heihin, oikeasti sanottuna. Mistä mietin, että niitä oli 120? No siellä aikaisemmin sanotaan, että 120 oli koolla, ja silloin valittiin Mattias arvalla Juudas Iskaritin tilalle. Ja sitten jatketaan, että kun he kaikki olivat koolla. Puhutaan samasta joukosta. Kaikki läsnä olleet, ne 120 täyttyi Pyhällä Hengellä. Täyttyi hengellä. No onko Pyhä Henki sama kuin Jumalan voima? No ainakin Luukas 4.14 sanoi, että Jeesus palasi hengen voimassa Galileaan ja hänen maineensa levisi kaikkialle ympäristöön. Tämä tapahtui siis sen erämaakiusausreissun jälkeen. Hengen voimassa. Ja siitä alkoi sitten Jeesuksen maanpäällinen toiminta ja se oli täynnä voimaa ja voimallisia tekoja. Voimassa toimimista, siis Pyhän Hengen voimassa. Ja Jeesus lupasi tämän saman seuraajilleen. Apostoliteot 1 ja 8. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani. Pyhän Hengen kasteessa ja täyteydessä meillä on Jumalan voima. Ja siinä voimassa Jumala tekee meidän kautta asioita. Apostolit 6 ja 8. Stefanos, täynnä armoa ja voimaa, teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansan keskellä. Täynnä armoa ja voimaa. Silloin nousivat hänen kanssaan väittelemät jotkut, jotka olivat niin sanotusta vapautettuja synagogasta ja Kyrenläistä ja Alexandrista ja muutamat, jotka olivat Kilikian ja Aasian maakunnasta. 10. jae. He eivät kuitenkaan pystyneet pitämään puoliaan sitä viisautta ja henkeä vastaan, jonka voimassa hän puhui. Se Pyhän Hengen täyteyden antama Jumalan voima meissä, se on myös meidän puheessa, se ainoastaan teoissa. Siis kun kysymys oli äsken, että onko Jumalan voima, Pyhän Hengen voima, onko se Pyhän Hengen täyteys, onko se sama asia? Vastaus on kyllä. Henki, Herran henki on Jumalan voima. Paavali sanoo roomalaiskirjan 15 ja 18. En näet rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus saattaakseen pakanat kuulijaksi on minun kauttani vaikuttanut sanalla ja teoilla, tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, Jumalan hengen voimalla, niin että minä Jerusalemista ja sen ympäristöstä alkaen Illyrian saakka olen saattanut päätökseen Kristuksen evankeliumin julistaminen. Saattaakseen pakanat kuuliaisiksi, eli tuodakseen pakanat pimeyden valtakunnasta Jumalan valtakuntaa, pimeydestä valoa. Oli Paavalin kautta vaikuttanut sanalla, teoilla, tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, Jumalan hengen voimalla. Tai Paavali sanoi 1. Korintalaiskirja 2 ja 4, puheeni ja julistukseni ei ollut inhimillisen viisauden suostuttelevia sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisviisauteen, vaan Jumalan voimaan. Hän osoitti itsessään olevan voiman, että ihmisten usko perustuisi Jumalan voimaan. Niin, no, se oli Paavali. Kyllähän Paavali. Mutta Efesolaiskirja 6. luku ja 10. kehottaa seurakuntaa lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Siis kaikki, siis koko seurakunta, siis kaikki Jeesuksen seuraajat, eli kaikki veljet. Muistattehan, veljet-sana ei ole sukupuoleen sidottu. Veljet ei ole mies eikä veljet ole nainen. Veljet on sisarukset samasta kohdusta syntyneet. Kaikki Jumalan lapset on veljiä keskenään. No, mutta eikös nyt ole niin, että ne oli aika alkukantaisia käsityksissään ja tiedossaan ne 2000 vuotta sitten eläneet ihmiset.
Nythän me eletään tätä korkeatasoisempaa aikaa ja meillä on sivistys korkealla ja tieto on huikeeta. Ollaanko me sivistyneempiä kuin ihmiset 2000 vuotta sitten? Raamattu sanoo siinä 2. Timoteus 3:1. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylimielisiä, pilkkaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä ja jumalattomia. He ovat rakkaudettomia, leppymättömiä, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihaajia, petollisia, yltiöpäisiä, omahyväisiä. He rakastavat enemmän nautintoja kuin Jumalaa. Onko missään tällaisia ihmisiä tänä päivänä, kun me ollaan niin sivistyneitä? Joo. Onko tällaisia ihmisiä niissä, jotka kantaa kristityn nimeä, sanoo, että he on kristittyjä? Tämä jatkuu ikävästi. 5. jae ja 3. luku 2. Timoteuskirja, että heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Kartas sellaisia. Kyllä minä nyt olisin, jos minä Raamattu olisin kirjoittanut Paavalin asemassa, niin vähän silleen nätimmin, että koita nyt suhtautua heihin ymmärryksellä ja hellästi kohdella ja koita käsittää, että ne nyt on sellaisia kuin ne on. Paavali monessa kohtaa hurjan tylyukko. Oikeasti sanoo asiat suoraan poikki halki, eikä sitä kiinnostanut hirveästi, loukkaantuiko joku vai ei. Lukekaa vaikka toiset Tessalonikalaiskirjeen loppu. Heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Kartas sellaisia. Miten se alkokaa? Te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Ja siinä on ne molemmat, sana ja Pyhän Hengen täyteys, Jumalan voimassa kulkeminen. Tuo miekka edustaa hengen miekkaa, Herran voimaa, Herran henkeä, ja siellä on taustalla kirjoitukset. Ikään kuin kirjoitukset olisi avattu ja se olisi siinä keskellä. Sana ja Pyhä Henki. Jeesus sanoi nimenomaan ne molemmat. Jos niistä toinen puuttuu, niin sittenkin voi joutua eksyksiin. Jos vasen jalka on sana ja oikein on Jumalan voiman tunteminen, niin kuin opettajalla on se vika, että se tahtoo aina, se ei ole aikaa siihen hengen voimassa elämiseen. Kun se on niin siinä sanassa, niin sehän menee tälleen. Kyllä tällä fyysisellä kunnolla 10 metriä riittää hyvin kummalla tahansa jalalla sanan tai Jumalan voiman jalalla kinkata. Mutta kyllä miekin nyt hiljakseen kävelen muutaman kilometrin, jos me kävelen 2 jalalla. Ja minä pääsen tietä myöten, enkä horjahtele mihinkään, niin on niin kuin fyysisessä maailmassa. Sama se on hengellisessä maailmassa. Me ei eksytä, jos me tunnetaan kirjoitukset ja Jumalan voima. Ei siihen tarvitse tuntea yhtään eksytystä. Ja voima me tunnetaan ei teoriana, vaan käytännössä meissä olevana voimana, joka vaikuttaa meidän kautta muihin ihmisiin, koska meidät on kutsuttu olemaan siunaukseksi. Meidät on kutsuttu taivasta varten, mutta meitä ei ole kutsuttu pelastukseen ja istumaan pirtissä kiikkutuolissa ja sanomaan, että tämä on niin henkilökohtainen asia, että ei tästä tarvitse kenellekään puhua. Henkilökohtainen asia uskoon. Se on erittäin henkilökohtainen suhde Jeesukseen. Se on rakkaussuhde. Kyllä se on henkilökohtainen. Silti mitä on kutsuttu olemaan valona, suolana ja siunauksena maailmassa. Ja kun me ollaan täynnä Pyhää Henkeä, niin että se vuotaa meistä yli. Me tunnetaan se myös tunteena hyvin usein, ihan inhimillisenä tunteena se Jumalan voima meissä. Tietyissä tilanteissa, kun oikein voitelu yllättää. Ainakin silloin. Me tunnetaan se myös käytäntönä, mitä se vaikuttaa. Miten meidän kautta Jumala haluaa voimaansa käyttää muille. Kun me opetellaan, harjoitellaan,
se lisääntyy. Se on siis tietona, se on tunteena ja se on käytäntönä meissä. Perkelehän yrittää pelotella näillä eksytyksillä. Ja kaikella väärällä. Se on sen duuni. Annetaan sen hoitaa hommansa hyvin. Mutta erossa meistä. Menkö vaikka ulkoavaruuteen pelottelemaan kiviä eli tähtiä. Mutta pysykö kaukana meistä? Vastustetaan sitä sanalla, niin se pakenee. Me ollaan täynnä totuutta, se on sanaa, ja voimaa, se on täynnä pyhää henkeä. Toinen Timoteuskirja 1:7 sanoo näin. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen ymmärryksen hengen. Siinäkin ensimmäisenä taas se voima. Alkaa ääni tulla tiensä päähän tässä flunssan jälkimainingeissa. Minä lupasin alussa, että minä kerron teille väkevästä eksytyksestä, mitä pitää varoa. Ja minä olen nyt tullut siihen tulokseen viime vuosina, että sen suurempaa eksytystä minä en tässä maailmassa näe kuin se, että me aletaan tutkia eksytystä ja katsoa sitä. Ja katsoa sitä väärää ja etsiä sitä. Tehdään niitä virhelistoja ihmisistä. Jokaisessa on virheitä. Jos minä alan etsiä oikeaoppisia uskovaisia, niin yksi toisensa jälkeen tippuu tässäkin joukossa pois minun mielestä. Sitten jäljelle jää 2. Vaimoni Johanna ja minä. Ja niistäkin vaimoni on hiukan epäilyksen alainen. Kaikkihan tajuaa, että eihän se näin voi mennä. Kun Jumala rakastaa, ei meidän virheitä, mutta virheellistä ihmistä. Johanneksen kirjassa sanotaan ihan selvä ohje. Koetelkaa henget. Tästä te tiedätte, mikä henki on Jumalasta. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi, on Jumalasta. Riippumatta siitä, jos se ajattelee kasteesta eri tavalla kuin minä. Tai seurakuntamallista eri tavalla kuin minä. Tai mistä tahansa, mitä minä olen uskaltanut tuonne julkisuuteen laittaa opetuksia, niin hirveästi oppineita opettajia ja arvostettuja, jotka ajattelee eri tavalla kuin minä. Ei ongelmaa mulle. Minulle se on avautunut Raamatusta näin, ja mietin, että moni asia niistä avautuu lisää. Ja voi, kun tietäisitte, miten monta 10 asiaa minä olen ajatellut uudestaan Raamatusta viimeisen 10 vuoden aikana. Monet on kääntynyt ihan päälailleen. Mitä enemmän sanaa tutkii, sen enemmän huomaa, kuin vähän siitä tietää. Ja miten ne entiset käsitykset on perustunut luuloihin, toiveisiin, saatuihin opetuksiin. Minä olen 60-luvun opetusten lapsi. Mitä silloin opetettiin, sehän penkissä nieltiin. Nyt kun minä olen tutkimaan itse, minä haluan aina tutkia itse. Joku toinen tutkii samaa paikkaa ja pääsee eri tulokseen. Johtuu myös armotuksista. Kaikki ne 5 armotusta, apostoli, profeetta, evankelista, paimen ja opettaja, lukee samaa jaetta hiukan eri tavalla ja lähestyy sitä sen oman armotuksen. Löytyisikö siitä jotain profeetallista? Evankelista etsii siitä aina evankeliumia, vaikka sukuluetteloista. Opettaja etsii siitä pilkkujen puolikkaita, alkukielen sanojen merkityksiä. Ensimmäinen merkitys, toinen merkitys, 3. Ja 5. merkityksenä on vielä tällainenkin asia sille sanalle tuolla sanakirjassa. Jokainen kaivelee sitä omalla tavalla. Ja tiedättekö, se on rikkaus, se ei ole riidan aihe. Ja minä en ole löytänyt Raamatusta yhdestäkään, en ole kyllä kauheasti uskaltanut etsiä, sellaista kohtaa, että oikea oppi vie meidät taivaaseen. Että taivaaportilla kysytään, että ymmärsitkö tämän jakeen täyden merkityksen? Ai et. Jeesuksen veren armo vie meidät taivaaseen. Ja niin kuin tunnettu evankelista sanoi, Jumala on niin huumoritainen, eikä sen huumorit ole siihen loppuun, kun me taivaaseen mennään, että se laittaa sen uskovaisen, joka minun mielestä oli ihan väärässä, ylistämään siihen minun viereen ikuisesti, lakkaamatta, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot, joka oli, on ja tuleva on. Ja siinä se vaan kököttää ylistää samaa Jumalaa, vaikka se oli maan päällä niin eri mieltä kuin minä.
Meidän on tehtävä tili itsestämme viimeisenä päivänä. Missään ei sanota, että me pitää tehdä tili jostain julkisesta julistajasta tai meidän sukulaisesta tai toisesta seurakunnan jäsenestä. Ei. Jokaisen on tehtävä tili itsestään. Voi, kun minä jonossa ensimmäisenä noudatettaisiin enemmän yhtä Facebook-päivitystä. Tapio Helisteensä laitto, mies, joka rakenteli täällä sähköjä. Ihmiset, rukoilkaa enemmän kuin puhutte. Hän ei laittanut siihen muuta, hän viittasi siihen, että jos joku lankeaa tai jostain löytyy joku virhe, siitä puhutaan. Tapio, rukoilkaa enemmän kuin puhutte. Ei se puhe muuta ketään. Meni se face to face tai puhuttiin selän takana, mikä on tietysti vielä helpompaa. Mutta rukoilu voi muuttaa. Rukoileminen voi muuttaa. Vanhurskaan rukous voi paljon, kun se lähtee koko sydämestä, eli on harras. Ei me tarvitse pelätä eksytyksiä, kun me tunnetaan totuus ja se oikea tie, mitä me pitää kulkea. Mitä siellä on ihan toisella puolella, ei kiinnosta. Oikeasti minulta ei kiinnosta. Meillä on ihan tarpeeksi tietämistä, mitä minä tänään ja huomenna ja ensi viikolla teen, että se kutsu ja tehtävä, mikä Jumala minun on antanut, täyttyisi täydellisesti. Jumalassa se täyttyy täydellisesti. Mie voi olla se, joka siihen hidasteita laittaa. Mutta pyrkimys on täyttää Isän tahto elämässä. Ja se ei täyty sinne sun tänne vilkuilemalla. Se täyttyy sillä, että me pysytään sanan totuudessa ja hengen täyteydessä. Keskitytään niihin. Paavali neuvo Tiitusta vai Timoteusta. Vältä turhia väittelyitä ja kiistoja. Ei sitä ole mitään hyötyä. Eikä niistä oikeasti ole. Mutta älä vältä syömistä, sanan lukemista. Älä vältä Pyhän Hengen täyttymistä. Niistä on hyötyä. Ne vie meitä eteenpäin. Ja ne pitää meidät oikeassa opissa ja oikeassa tiessä Jeesuksessa ja Jeesus meissä. Aamen.